Marika Jokerit ja Jokerin kannattajat keräs yli 20 000 euron lahjoituksen Sylva ry:lle. Kerro vähän, miltä tuntuu vastaanottaa tämmöinen lahjoitus. No, nyt täytyy sanoa, että mä menin kyllä ihan sanattomaksi, kun mä näin sen shekin ja sen summan, niin mä ajattelin, että apua, jos multa nyt jotakin kysytään, niin mä en osaa sanoa mitään. Siis sehän on ihan mielettömän mahtava summa. Koskaan, sanotaanko, niin kuin tämmöisessä yksittäisen pelin ympärillä, ja nyt ajatellaan, että viikko sitten oli se kumppanuusottelu, ja nyt on täällä ottamassa shekkiä vastaan, että millä tavalla toi summa on saatu kerättyä, niin on ihan mielettömän huikeeta. Ei voida sanoa, kun me ollaan ihan mielettömän kiitollisia. No, lämmittää sydäntä ja meille kunnia olla mukana tässä Sylvan toiminnassa, ja että me saatiin kerättyä näin hieno potti. Ja samalla ehkä näytetty se, että se lahjoittaminen ja mukana oleminen tämmöisen tärkeän asian puolesta ei ole niin vaikeaa. Se ei vaadi efforttia. Ja viikko sitten Adeliina visitti täällä meidän kotipelissä ja aloituskiekko ja kopissa käyminen niin herätti tosi paljon tunteita. Se todella osui ihmisiä. Mäkin sain paljon viestejä siitä, kuinka hieno asia oli kyseessä. Niin kuin se sanomattakin selvää, että se on upeata. Ja on asioita, mitkä on paljon tärkeämpiä kuin jääkiekko, ja tämä on yksi niistä. Mihin ihan käytännössä tämmöinen summa, miten tämä auttaa konkreettisesti teidän työtä? No, tuolla summalla me saadaan ihan hirveästi aikaiseksi. Et jos me ajatellaan, että kun lapsi sairastuu syöpään, niin silloin se tarkoittaa, että koko perheen elämä muuttuu ja koko perhe tarvitsee tukea, että selviytyvät niin kuin syövän aiheuttamista elämänmuutoksista. Ja silloin kun puhutaan, että koko perhe tarvitsee tukea, niin mä tuossa nopeasti mietin, että tuolla summalla me pystytään vuoden ajan tarjoamaan jokaiselle syöpään sairastuneen lapsen vanhemmalle terapeuttista keskustelutukea. Ja se on ihan mielettömän iso apu meidän työlle, koska siitä terapeuttisesta keskustelutuesta on ihan valtavan iso pula. Ja nyt me pystytään tarjoamaan tuolla summalla vuoden ajan sitä. Kiitos. Kuulostaa todella hyvältä. Kysytään vielä viimeisenä, olet tänään ollut täällä Jokereiden vieraana, Jokerit kiekko Espoo-ottelussa. Kerro vähän, miten olet nauttinut pelin tunnelmasta? No, onhan tämä ihan huikeeta. Siis mä tuossa tuolla aitiossa sanoin, että en ole kyllä hetkeen kokenut tällaista tunnelmaa. Ja nyt täytyy sanoa, että kun mä näen tämän yhteisön, Jokeri-yhteisön tässä, millä tavalla niin kun täällä pelataan, miten täällä kannustetaan, Ja haastetaan mukaan, niin toisaalta mä en ole enää yhtään ihmeessäni siitä kerätystä summasta. On ollut ilo olla mukana tätä iltaa ja yhteisöä. Kiitos paljon. Kiitos.